Juu. Missä sä muuten oot? Se tuli just tänne näin. Hei kun... Väliseltä pois ja tänne. Haluatko sä nähdä miltä mun skini näyttää? Mä tiedän, se näkyy tossa jo. Se on tommonen kuppihattu, tää. Siis mä en ymmärrä mistä mä oon tän hatun saanut. Mä en ymmärrä oikeesti. Mulla tää on tämmönen joulunen oikeesti. Raikkuva. Mitä? Tuppa tänne. Onko siinä siellä jotakin mistä mun pitäis olla vähän huolissaankin? Joo, ehkä. Tai no. En tiedä siis mitä tää GTA-homma, mutta... joo. Hei, hei, morjes. Mitäs menee? Siis... Moikka. G'day, boss. Voinko? Voinko kysyä, Jussi? Miten sä oot tuo hommaan päätynyt? En minä... Hei, mitä... Hei, miten mä pääsen pois? Tarvitko vähän apua? Semmosta... Semmosta vähän niinku aseellista apua vai? Ai. Sä niinku räävit ja peseet niinku kissakin tekee, tiiäksä. Joo, mies, sulla on varmaan hyvät kesäpäivät. Joo, shortsit jalassa. Joo, ei mitä? Oo yhtään kylmä varmaan, joo. Oho. Man, what hole is mitä? Mies hyppää kanin kimppuun, mitä? Hemmetin 16. Mitä täällä nykyään tapahtuu tässä GTAssa? Ala muuta kysy. Mä en tiedä mitä tota... Joo, tästä ei pääse sitten poiskaan. Voitko tappaa mut tän? Juu, mä voisin tappaa siis vaikka pyssyllä. Mä ammun sua vittu päähän. No ja naps, no, ja jää. Juu, sellaista tänään. Mä oon takas ihmisen ainakin. Mutta maybe... siinä oli joku kasvi siinä maassa. Mä söin sen kasvin ja musta muuttui eläin. Testataan sitä, että tuleeko mullekin sama juttu, että mä muutun itekin jokin. Mä tuun näyttää sulle sen kasvin. Mulla oli kasvi siinä maassa. Mulla rupesi ohjain tärisemään siinä yhdessä kohtaa, niin sitten mä katsoin. Siinä on semmoinen kasvi siinä maassa. Mä söin sen kasvin ja musta muuttui puhuu. Jos se ees on täällä enää, mä voin sitä vaan miettiä. Tästä tulee oikeesti niin hauskaa viidettä oikeesti. Ei tässä oo enää sitä kasvia. Tästä oli kasvi tässä maassa. Tuossa, tässä näin maassa oli kasvi. No niin, mä otin jonkun maasta nyt. Joo, arvaa mitä, nyt mustakin tuli pupu. Lopeta, lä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 . Mä menen uimaan. Mitähän mulle tapahtui, kuoliks mä? Mulla ei sitä kasvia joo enää tässä. Mulla se oli, mä söin sen, mä muutun itekin pupuks. No, se varmaan kun jos sitten kun sen syö, niin se varmaan katoaa. Ja mitä hemmetti, mulla vaihtui ränkki, kun mä muutuin pupuksi ja mä kuolin, mulla vaihtui niinku ränkkikin. Tää on kyllä pakko saada klipille. Videoleiketallennettu, jee. Yeah. Se on tätä GTA-elämää nykyään, juu, kyllä. Kyllä mäkin varmaan, jos mä menen kyllä oikeeseen elämään ja syö joku kasvi, niin sitten muuttuu joku lehmä. Niin. Sitten rupee syömään ruohoa. Niin ja sit sä teet, tuotat maitoa ihmiselle, niinku, oispa sekin näky.
Tuu nyt. Autoon. Auto. Autoon. Minne se meni? Sinne. Jee. Yeah. Mitä toi Bruce soittaa? Noin. Ei, täällä on paketteja, joita kidnappaa. Tollasen oikein sä kävelit siellä kadulla, niin... Onks se niinku ihan ok? Ai minäkö? Ei, kun yksi. Ai saakeli! Tää helvetti. 20 tonnia yritin maksaa. Siis arvaa minkä takia se räjähti muuten, niin mä oon sun autos. No. Mä laitoin sitä jerrykanista sitä bensaa siihen sun autos ympärille ja sitten mä lähdin vaan ajelemaan, niin pikkusenkaan liikahdin, niin se rupes heti syttyä palamaan ja räjähti. Mä edes ampunut sitä ollenkaan. Se räjäytti niinkin helposti se sun auto. Mä ei ollut tarkoitus edes räjäyttää, mä vaan yritin vaan silleen vaan niinku se vaan... Mut se vaan sitten räjähti sitten vaan ilman, että sitä edes ampui. Siis musta muuttuu eläin sitten, joo. No niin, mennäänpä tänne luontoon sitten vähän leikkiä. No niin.